haluaa olla niin lähellä jotain ihmistä, että ees riitä, että ihot koskettaa. No miksi sä luulet, että mä haluan sinne Keravalle? Ai saatana, tää oli ansa. Jo mä menen mihin meen ja mä teen mitä teen just niin kuin haluan. Sitten mä vaan pelkään, että Panemista pitää vaan harjoitella. Nyt vaan meet ja otat jonkun noista. Ja mä oon kuka on aina, sitä en tuu koskaan katuu. Koska sä kiinnostat mua enemmän kuin mikään muu täällä. Sä sanoit just äsken, että sä rakastat luistelua enemmän kuin mitään muuta. mun kolmoisluts on kadonnut. Mennään. Do you wanna mango with me? Aina kun mä oon jonkun kaa, niin musta ei tunnu miltään. Olisiko parempi, että ei yritä? Mä oon vaan niinku tajuu, että mikä tässä mättää. Emma! Mä pilaan kaiken aina. Mulla on pakko olla joku vika. Ei joku oo. ihan major vika. Sä oot jumalatar. Tiedätkö, mitä ihmiset etsii tyyli koko elämänsä? Jatka vaan tota feikkaamista, mutta sä tiedät.